OSYK on yleislukio, joka painottaa laaja-alaista taidekasvatusta. Ja OSYK on tosi monipuolinen ja täällä on kaikille kaikkea. Itsekin keskityn luonnontieteisiin eli kemiaan, fysiikkaan, pitkään matikkaan. Ja täällä saa kuitenkin silleen valita itselleen sen oman reitin. OSYKissa opetuksen taso on korkea ja opettajat ovat tosi kivoja ja avuliaita. OSYKin arkipäivään kuuluu paljon erilaista toimintaa ja sitä myös mahtuu sinne paljon. Meillä on muun muassa vuoden mittaan pizzailtoja ja opettajien ja opiskelijoiden yhteisiä peli-iltoja. Sitten monesti me päästään katsomaan toisten tekemiä hienoja luomuksia, kuten teatteriesityksiä ja taidenäyttelyitä. Sitten meidän OSYKissa on ihan oma kuoro, joka pitää esimerkiksi juhlapäivinä esityksiä. OSYKilla on myös jokavuotisena perinteenä suunnitella OSYK-sukka. Sitten on kansainvälisiä projekteja, kuten JET ja Tukholma-kurssi, ja uutena on tämmöinen Transatlantic Classroom-ohjelma. Sitten meillä on ihanan aktiivinen hallitus, verkkolehti ja myös todella aktiivinen some. No, täällä OSYKissa meillä opiskelijoilla on oikeasti mahdollisuus osallistua koulun toimintaan ja vaikuttaa siihen, miten täällä asiat toimii. Et meillä on tosi aktiivinen opiskelijakunta, meillä on tosi monia työryhmiä, niin vaikka Unescoa ja GG-työryhmää, missä on sitten opiskelijoita ja opettajia molempia. Sitten meiltä OSYKista pystyy myös helposti ponnahtamaan muihinkin yhteiskunnallisen vaikuttamisen paikkoihin, niin kuin vaikka Oulun nuorisovaltuustoon tai Suomen lukiolaisten liittoon tai ihan minne vaan. Osallisuus näkyy ihan oleellisesti meidän kouluarjessa ja se semmoinen osallisuuden tunne on ihan tunnusteltavissa, että mä ehtin täällä koulussa olla vain muutaman kuukauden ennen kuin mä hain hallitukseen ja pääsin sinne. Ja nyt toisen vuoden kun mä aloitin, niin mä päädyin puheenjohtamaan sitä, että meillä on hyvin matalalla kynnyksellä on mahdollisuus päästä siihen toimintaan ja sitä on myös mahdollista tehdä tosi monella kanavalla hallituksen ulkopuolella ihan tavallisena kouluopiskelijanakin. Kun mä etin lukioita, että mihin mä voisin mennä, niin OSYK oli ainut koulu, missä oli draaman opetusta. Ja sitten sen kautta mä uskoin myös, että löytyy tanssin opetusta ja luotin siihen, joten sitten mä hain tänne. Ja mua myös kiinnosti se draamapuoli siinä, koska tanssiin kuuluu paljon eleet ja kaikki. Niin semmoinen ylipäätäinen esiintyminen kiinnosti. Niin tää koulu on antanut kyllä todella paljon, että en olisi voinut kuvitella meneväni mihinkään muuhunkaan kouluun. Mä hain OSYKiin sen takia, että mulle oli tärkeää se, että mä pääsen toteuttaa itseä monilla eri tavoilla. OSYKissa on mahdollista opiskella yhteiskuntatieteitä, luonnontieteitä, kieliä ja taideaineita. Et kaikille kyllä löytyy siis sellaista, mitä oikeasti haluaa tehdä, ja se oli mulle tärkeää. No, itse hain OSYKiin, koska mulla tuli tosi hyvä ystävä tänne ja sitten mun kaverin isoveli oli ollut täällä se oman lukioajan, niin sitten se oli kertonut mulle, kuinka justiinsa täällä on tosi hyvä ilmapiiri. Ja sitten mä päätin, että tuonne voi sittenkin mennä. Täällä on niin mukavia ihmisiä ja ihania tunteja ja on hauskaa. Täällä on ollut tosi avointa ja on ollut tosi mukava olla täällä, että ei ole ollut mitään paineita, että en saisi olla mitenkään oma itteni tai mitään. Ja suosittelen OSYKiä kaikille. OSYKiin kannattaa hakea, koska tämä on tosi monipuolinen koulu ja täällä tapahtuu koko ajan kaikkea. Esimerkiksi täällä on koko ajan draamaesityksiä, teemapäiviä ja kaikkea muuta kivaa. Minusta jokaisen ysiluokkalaisen pitäisi hakea OSYKiin, koska meillä on täällä meillä on tosi hyvä ilmapiiri ja se ehkä näkyy myös tässä meidän koulun rakennuksessa, että tämä on tämmöinen vanha historiallinen rakennus, jota me sinänsä ollaan pidetty pystyssä ja kunnioitettu, ja ehkä se sama kunnioitus näkyy siinä, miten me kohdellaan täällä toisiamme. OSYKissa mä oon oppinut hyväksymään jokaisen sellaisena kuin ne on ja oppinut löytämään ihmisiä mun ympärille, jotka arvostaa mua yhtä paljon ja sitä, mitä mä teen, yhtä paljon kuin mä arvostan, mitä he tekevät.